rikotaan tässä tai puhutaan tässä kuluneesta ottelusta Suomi-Slovenia, mikä valitettavasti kääntyi siis Slovenian eduksi ja aika pelottava tilanne, totta kai toi Markkasen tilanne arveluttaa, mutta siitä ei nyt vielä mitään tietoa tässä kohtaa ole. Mika Honkasalon kanssa taas vierana tänään U18-päävalmentaja Jyri Lohikoski, joka on myöskin Koripalloliiton valmentaja ja tietää aika paljon tästä nykyisestä ja koko Suomen pelitavasta oikeastaan, miten se on kehittynyt tässä vuosien varrella. Mennään matsiin. Tuntui vähän, että Suomi ikään kuin roikku mukana aika pitkään. Mun mielestä Slovenia oli aika hyvä ja sitten lopussa ei riittynyt. Niin miten sä Jyri itse näet pelin kehityksen tuossa? No tosiaan, Suomi taisteli, tuli hyvin peliin mukaan toisella puoliajalla ja sai mahdollisuuden pelata voitosta. Ei onnistunut hoitamaan voittoa. Ensimmäisellä puoliajalla pelattiin Slovenian koripalloa. Mika mitä? Pallo liikkui, takamiehet pääsi ajamaan, pääsi rakentamaan etuja ja monistamaan sitä kautta peliä. Me oltiin vähän liian passiivisia, varsinkin ihan ensimmäisissä palloskriinin puolustuksissa, joka avasi sitten Slovenialle softrollien kautta tilanteita. Me vähän muutettiin meidän puolustustapaa, joka pikkusen passivoitti meidän peliä, tuli virhevaikeuksia ja Goran Dragic pääsi tekemään mitä liian 24 pistettä ensimmäisellä puoliajalla. Vaikka sinällään ensimmäisellä puoliajalla Suomi hyökkäsi hyvin, niin se oli Slovenian puoliaika tämä ensimmäinen. Aika hurja eka häffi tosiaan Dragicilta. Osoitti kyllä, että on syystäkin maksataan 20 miljoonaa äijälle. Joo, ja ehkä siinä niin kuin jonkin sortin niistä Dragicin viimeistelyissä ja siitä tavalla, miten käyttää kehoa ja tälleen, niin näkyy ehkä se tasoero, mikä on niin kuin Euroopan esiin nähdä ihan maailman huippupelaajan välillä. Esimerkiksi siinä neljänneksessä kai kun Huffil tuli apu siihen ja se sai sen and onein siitä, niin kuinka nopeasti niin kuin käyttää kehoa siinä. Dragic on NBA-tasollakin niin kuin ihan parhaita viimeistelyä, mitä on. Mutta silleen yleisesti siitä pelistä vielä, että taso oli mun mielestä niin kuin paljon kovempi. Ja siinä mielessä oli jopa niin kuin vielä hienompi suoritus Suomelle, paitsi että voitto ei tullut. Kyllä se niinku aika niinku makea matsi Suomen monella tapaa oli. Ja kyllä se niinku Markkasestakin kertoo paljon, että ne minuutit kun Lauri ei ollut kentällä, niin oli se aika vaikeeta. Vai miten sä, olit sä samaa mieltä vai? Niin, kyllä. Tietysti nyt me lähdettiin Junnulla ja Tuukalla matkaa ja kaksi isoa periaatteessa niin kuin meillä piti olla pituus ylivoima, mutta ei me päästy korin alle. Että ainoat niin kuin sisäpelikorit tuli sitten taas sitä kautta, että Johnny postatettiin kolmas pelipaikalta. Jos ikään kuin paperilla oltiin pidempiä, niin sitä asiaa me ei pystytty tässä pelissä käyttämään hyödyksi. Se, mikä saatiin muista hyvin nolla, tuli Luka Doncic, sitä ihan kauheasti pelin aikana näkynyt. Muutama todella kova kuppi, mutta oikeastaan muuten ei kauheasti. Joo, ja muutama passi, jossa pääsi käyttämään sitä Suomen huonoa pikerralla puolustusta. Mutta sitten joo. Niin, nimenomaan. Ja oikeastaan siinä pikkerron puolustuksessa, niin kuin sä Jyri puhuit, niin tuplattiin, mutta passiivisesti jotenkin siinä alussa, niin se avaa niin kuin kaiken siinä kohtaa. Sitten jos siihen mennään, niin se on aika tärkeää, että kaikki on samalla sivulla. Kyllä. Siis tämä niinku, siis sininen puolustus, susipuolustus, mitä miesten maajoukkoja käyttää, millä peli aloitettiin, niin siinä täytyy olla aktiivinen. Että pallollisen pelaajan pitää pysyä lähellä, pallollisen pelaajan pitää käyttää aktiivisesti käsiä. Jos tuplataan, niin tuplaajan pitää ulko-olkapäältä tulla rohkeasti tilanteeseen käyttää käsiä. Ja ikään kuin niin sanotut ilmeiset syötöt pitää pystyä pelaamaan ylitse. Ja se onnistuu vaan silloin, että jos ollaan aktiivisia. Jostain syystä, niin kuin ensimmäisellä puoliajalla, myös irtopallot päätyi slovenialaisten käsiin. Oli muutamia tilanteita, jossa oli semmoinen 50-50 taistelupallo korin alla ja ne päätyi myös slovenialaisille. Ja Slovenia myöskin ihan selkeästi oli mun mielestä kautannut, koska ne piti tosi ylhäällä siellä lähellä niin kuin puolta kenttää melkein niiden äijää siinä palloskriinitilanteessa ja myöskin näissä postituplaustilanteissa, että ei oikein tiedetty mistä lähettää se avunapu sitten näihin tilanteisiin ja ne kostautui etenkin sillä ekalla puoliajalla, mutta nekin niin kuin parani mun mielestä selkeästi toisella puoliajalla, että kaikki niin kuin aktivoituu. No siis toinen puoliaika oli Suomelta ihan merkittävästi niin kuin parempaa koripalloa, varsinkin niin kuin puolustussuuntaa. Jossain määrin voisi sanoa, mä en ole kaikkia kesän pelejä nähnyt, mutta niin kuin kesän parasta koripalloa. Ja mun mielestä muutos oli juuri täällä niin kuin aktiivisuustasolla. Okei, tehtiin kokoonpanomuutos,
Lauri Markkanen ja Eric Murphy tuli aloitusviisikko. Vähän sekoitettiin palloscreenin puolustusta, välillä vaihdettiin, välillä tehtiin tämmöistä quick show-tyyppistä. Mutta ennen kaikkea käytettiin käsiä paljon aktiivisemmin. Saatiin deflectioneita ja saatiin stoppeja. Ja toi Kotti-Lee-kombolla, niin mielestäni oli niinku hyvä siirto aloittaa vähän ehkä niinku just paremmin heitellä Markkasella siinä, koska Kotti-Lee, jos et sä esimerkiksi tilanteet, jossa on paljon, niin kuin haetaan sitä hyökkäyslevypalloa ja tällainen, niin sitten Dragic lähtee polkemaan siinä vaan ihan satasta. Ja se on sulle kova homma tavallaan niin kuin sillä viisikolla pysyä siinä temmossa mukana. Ja ehkä se on saa viisikko, kun pystyy paremmin pelaamaan niin kuin tollaista peliä kanssa. Joo. Lopussa kriittinen menetys valitettavasti. Yksi mun mielestä ihan oikea vihellys Wilson. Mun mielestä oli käsineen siellä välissä ja Dragic pääsi sitä kautta vaparille. Vika hyökkäys, kun oltiin down 3, oli mun mielestä erittäin kekseliäs peli. Se on itse asiassa vähän muunnelma siitä Brad Stevensin lobisyöttö siitä yli. Ja siinähän oli itse asiassa, sulla Sasu vapaanakin itse asiassa, joo. Mutta Lauri otti oman ratkaisun, mutta siinä oli paikka, siinä oli oikeasti paikka. Laitatko se passi niin kuin liian aikaisin siihen? Tai eikö Markkasen pitäisi olla pidemmällä tavallaan siinä jo? Mun mielestä se oli aika ok. Olennaista siinä tuossa pelissä on se, että hän saa sen kopin. Joo, kyllä se oli selvästi suunniteltu. Luotettiin siihen, että Lauri on pidempi, hän pystyy heittämään. Mä luulen, että se Sasu-optio ei ollut piirretty. Et Sasu liikkui siihen ja toden totta hän oli vapaana, mutta niin vähän kellossa, että pallo niin. Kyllä pitää saada ilmaa. Se edellinen tilanne oli mun mielestä erittäin niin kuin mielenkiintoinen siinä mielessä, että se on Henrik Detmania. Luotetaan pelaajia, annetaan 20-vuotiaalle pojalle pallokaaren päähän. Ja... Mutta siinä aikalisellä siinä kuuli, että Jammu kysyi, että mitä tehdään, jos vaihdetaan, että Laurille suoraan pallo siihen. Et mä en tiedä, oliko siinä alun perin toinen optio, kun Slovenia oli vaihtanut sen edellisen päätyrajan, vaihtanut jokaisen, koska ne ei halunnut Laurille peliä. Että oliko siinä sitten joku, että kun ne ei vaihtanut, niin joku kombo siinä kaatui, mä en osaa sanoa. Mutta joo, ikävät tilanteet siellä loppuu. Toivottavasti Laurilla kaikki okei.